olemme tulleet roomalaiskirjeen 4. lukuun. Paavali nostaa esiin Abrahamin. Roomalaiset, joille Paavali kirjoitti, seurakunnassa oli paljon juutalaisia kristittyjä. Abraham oli heille erittäin tuttu henkilö. Hänestä puhuttiin, hänestä oli pyhiä kirjoituksia. Hän on kansamme kantaisä, niin kuin Paavali kirjoittaa jo tämän luvun ensimmäisessä jakeessa. Paavali myös siteeraa ensimmäisen Mooseksen kirjan 15. luvun jaetta 6. Abraham uskoi Jumalan lupaukseen ja Jumala katsoi hänet vanhurskaaksi. Tuo vanhurskas sana on kyllä hiukkasen vaikea sana. Sitä emme käytä suomen kielessä normaalikäytössä. Käytännössä se löytyy vain täältä Raamatun puolelta. Ja siksi tavallinen suomalainen ei välttämättä ymmärrä, mistä on kyse. Mutta viime vuonna tehtiin tällainen uusi epävirallinen Raamatun käännös Uuden testamentin puolelta, UT2020. Ja siinä tuo jae ilmaistaan näin. Abraham uskoi Jumalaa, ja niin Jumala hyväksyi hänet. Hyväksyi hänet. Vanhurskas on siis ihminen, jonka Jumala hyväksyy, jonka Jumala katsoo kelvolliseksi, jonka Jumala katsoo vanhurskaaksi, tai jolle hänen uskonsa luetaan vanhurskaudeksi. Tällaisia erilaisia käännösvaihtoehtoja meillä tuolle sanalle on. Paavali kirjoittaa myös myöhemmin luvussa, jakeessa 16, Abrahamin uskosta. Siinähän viittaa siihen, että Abraham luotti Jumalaan, Jumalan lupaukseen jo ennen kuin hän ollenkaan näki lupauksen toteutuvan. Ja niinpä tämän luvun tärkeitä sanoja ovatkin usko ja lupaus. Mitä muuta tiedämme Abrahamista ja mitä tiesivät nuo kirjeen lukijat ja kuulijat? Hebrealaiskirjeen 11. luvussa on monta esimerkkiä henkilöistä, jotka ovat meille uskon esikuvia. Ja luen nyt, mitä Abrahamista kerrotaan hebrealaiskirjeessä. Usko sai Abrahamin tottelemaan Jumalan kutsua ja lähtemään kohti seutuja, jotka Jumala oli luvannut hänelle perintömaaksi. Hän lähti matkaan, vaikka ei tiennyt, minne oli menossa. Koska hän uskoi, hän asettui muukalaisena luvattuun maahan ja asui siellä teltoissa. Ja niin asuivat myös Iisak ja Jaakob, jotka perivät saman lupauksen. Abraham odotti sitä kaupunkia, joka on rakennettu vankalle perustalle ja jonka Jumala itse on suunnitellut ja tehnyt. Koska Abraham ja Saara uskoivat, he kykenivät saamaan jälkeläisen, vaikka Saara oli hedelmätön ja heidän aikansa oli jo ohi. Abraham piti lupauksen antajaa luotettavana, ja siksi hän, yksi ainoa, mieskuntonsa jo menettänyt, sai jälkeläisiä yhtä suuren määrän kuin on taivaalla tähtiä, yhtä luvuttoman joukon kuin on meren rannalla hiekkajyväsiä. Usko sai Abrahamin tuomaan Iisakin uhriksi, kun hänet pantiin koetteelle. Hän oli valmis uhraamaan ainoan poikansa, vaikka oli saanut lupaukset, vaikka hänelle oli sanottu, Iisakin jälkeläisiä sanotaan sinun lapsiksesi. Hän päätteli, että Jumala kykenee jopa herättämään kuolleen, ja niin hän sai poikansa takaisin ylösnousemuksen ennusmerkkinä. Nämä ovat niitä asioita, joista juutalaiset erityisen hyvin muistavat Abrahamin. Hänen isänsä Terah lähti jo perheineen Kaldean Uurista kohti Kanaanin maata. Ja Abraham asettui asumaan Hebroniin Mamren tammistoon. Abrahamin kautta Paavali käsittelee tässä 4. luvussa uskon ja tekojen suhdetta ja lain ja lupauksen suhdetta. Tätä on teemaa hän käsittelee hyvin paljon
niin roomalaiskirjassa muuallakin kuin muissa kirjeissään. Tähän hän palaa useasti. Ja katsotaanpas, miten hän tässä kohtaa lähestyy. Jae 4. Työntekijälle maksettua palkkaa ei katsota armosta saaduksi, vaan ansaituksi. No tämähän me kyllä ymmärrämme. Minä työntekijänä annan työpanokseni ja sitten työnantaja vastaavasti maksaa palkan, mikä minulle tuosta työsuorituksesta kuuluu. Näinhän se menee tällaisessa normaalissa työelämässä. Jumalan maailmassa jotkin asiat ovat kyllä toisin. Muistat ehkä Jeesuksen kertoman vertauksen viinitarhan työmiehistä. Se löytyy Matteuksen evankeliumista luvusta 20. Viinitarhan isäntä käy pitkin päivää hakemassa työmiehiä viinitarhaansa töihin. Jotkut ovat tehneet pitkän päivän, he ovat tulleet ihan aamusta. Toiset tulee puolen päivän aikaan, jotkut iltapäivällä. Ja vielä viimeisilläkin tunneilla sinne tulee vielä työmiehiä lisää. Illalla tulee palkanmaksun aika. Isäntä aloittaa niistä, jotka ovat tulleet ihan viimeisinä. Denaari, ole hyvä. Se on se palkka, mikä on sovittu. Sitten tulee seuraavia, jotka on tehnyt enempi töitä. Denaari, ole hyvä. Ja taas niitä, jotka on tehnyt enemmän töitä. Denaari, ole hyvä. Aina niihin ensimmäisiin asti. Tämä herättää närkästystä ja kiukkua, mikä on inhimillisesti katsoen ihan ymmärrettävää. Minä olen aamusta asti täällä raatanut. Hiki on ja nälkä on ja lihaksiin sattuu. Minun pitäisi saada enempi kuin tuo toinen, joka on ollut täällä niin vähän aikaa. Näinhän me ajattelemme. Ja näin tuossa vertauksessa työmiehet ajattelivat. Mut mikä on viinitarhan isännän ajatus? Hän sanoo yhdelle näistä kiukustuneista työmiehistä. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tulleelle saman kuin sinulle, ja kai minä saa omallani tehdä mitä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Inhimillisesti katsoen, joo, katson karsaasti. Mutta kyse tässä vertauksessa ei ollut siitä, että Jeesus kuvaili työelämää ja työelämän lakeja ja sääntöjä, vaan vertauksessa oli kyse siitä, että Jumala on hyvä ja hän osoittaa hyvyyttään ihan jokaiselle. Sille, joka on tehnyt pitkän päivätyön ja sille, joka on tullut ihan viime hetkellä mukaan hommiin. Me olemme samalla viivalla armon suhteen, samalla viivalla pelastuksen suhteen. Niin kuin edellisessä luvussa, 3. luvussa, Paavali jo totesi, kaikki ovat tehneet syntiä. Kaikki ovat vailla Jumalan kirkkautta. Meillä ei ole mitään, mitä me voisimme tuoda. Me olemme vain ja ainoastaan Jumalan armon varassa, mitä pelastukseen tulee. Paavali jatkaa tässä 4. luvusta, kun hän ensin puhunut tästä, että työntekijä ansaitsee sen palkkansa. Mutta sitten jakeeseen 5. Viides jae. On esimerkki siitä, että Paavali puhuu välillä vähän vaikeasti, kirjoittaa vähän vaikeasti. Niin luen tämän kyseisen jakeen nyt UT2020 käännöksen mukaan. Hyväksytyksi sen sijaan voi tulla se, joka ei tee työtä. Riittää, että hän luottaa Jumalaan, joka hyväksyy syyttömäksi jumalattoman. Luotan siis Jumalaan. Hän näkee, että olen jumalaton, mutta hän voi julistaa syyttömäksi. Ja se riittää. Tähän luotan. Jopa Abraham, josta olisi inhimillisesti katsoen, hänellä olisi ollut omien tekojensa puolesta ylpeilyaihetta. Mutta Jumalan edessä hän on samalla viivalla. Ei hänkään, uskon esikuva, juutalaisten kantaisä, voinut vedota omiin tekoihin Jumalan edessä. Siihen Paavali viittaa jakeessa 2. Myös hän pelastui, koska hän uskoi ja luotti. Paavali jatkaa tässä 4. luvussa niin, että hän ottaa esimerkin Daavidista. Daavid oli myös juutalaiselle lukijakunnalle hyvinkin tuttu henkilö ja kunnioitettu henkilö.
Hän lainaa Davidin psalmia, psalmi 32, sieltä kaksi jaetta. Autuaita ne, joiden pahat teot on annettu anteeksi ja joiden synnit on pyyhitty pois. Autua se mies, jolle Herra ei lue viaksi hänen syntiään. Mutta mitä oli tässä psalmissa taustalla ja tämän näiden jakeiden taustalla? David kertoo tuossa psalmissa, että hän oli tehnyt syntiä, mutta hän vaikeni synnistään. Hän ei suostunut tuomaan sitä syntiä ja syyllisyyttä Jumalan eteen. Ja niin se synti painoi häntä. Se syyllisyys painoi häntä. Mutta kun hän tunnusti syntinsä, hän sai syntinsä anteeksi, hän sai vapauden, hän sai ilon, hän sai keveyden. Ja siitä käsin hän saattoi kirjoittaa nämäkin jakeet. Autuaita ne, joiden pahat teot on annettu anteeksi ja joiden synnit on pyyhitty pois. Autua se mies, jolle Herra ei lue viaksi hänen syntiään. Hän oli kokenut, että hän, joka oli syyllinen, sai armon, sai anteeksi antamuksen, sai aloittaa alusta. Ja voi miten keveältä se tuntuikaan. Se on muutenkin muuten ihan hyvä psalmi. Siitä näkee tämän, millaisia tunteita tähän Davidin kokemukseen, henkilökohtaiseen kokemukseen liittyi. Edelleen, kaikki ovat syntiä tehneet, kaikki ovat Jumalan kirkkautta vailla, myös Abraham, myös David. Paavali tulee vielä kolmanteen tuttuun asiaan. Ympärileikkaus. Hyvinkin sellainen tärkeä ja keskeinen asia edelleen juutalaisille. Ja hän lähtee liikkeelle kysymyksestä jakeessa 9. Kun David on puhunut näistä, että on näitä autuaita ihmisiä, kun Jumala ei katso sitä syntiä ja syyllisyyttä enää. Niin, koskeeko nyt tämä autuaksi ylistäminen vain ympärileikattuja vai myös ympärileikkaamattomia? Koskeeko tämä nyt juutalaisia vain ja ainoastaan, vai koskeekohan tämä myös muita, jotka eivät ole juutalaisia? Paavali lähtee käsittelemään tätä sitä kautta, että mietitäänpä järjestystä. Milloin se ympärileikkaus tuli kuvaan mukaan? Ympärileikkaus ja Abraham. Ne löytyvät ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 17. Mutta jo ennen tuota lukua, vuosia sitä ennen ja monina kertoina sitä ennen, Herra oli tehnyt liiton hänen kanssaan, oli luvannut jälkeläisen ja jälkeläisessä olevan siunauksen ja sen kansojen paljouden, mikä tästä luvatusta jälkeläisestä tulee. Ja 1 Moos 17 kertoo kohtaamisesta, jossa Abraham on asettunut Hebroniin, Mamren tammistoon. Hänen nimensä on tuolloin vielä Abraham. Ja hän on 99 vuoden ikäinen. Ja Jumala toistaa jo aiemmin, useammin antamansa lupauksen. Tällainen on liitto, johon minä sinut otan. Sinusta on tuleva monien kansojen kantaisä. Sitten tulee uusi asia. Älköön siis nimesi enää olko Abraham, vaan olkoon se Abraham, koska minä teen sinusta kansojen paljouden isän. Jumala uudistaa liittonsa, uudistaa lupauksensa, antaa Abramille uuden nimen, Abraham. Ja vasta tämän jälkeen, jakeissa 10-12, tämä ehto teidän on täytettävä siinä liitossa, jonka olen tehnyt sinun ja jälkeläistesi kanssa. Teidän tulee ympärileikata jokainen mies ja poikalapsi. Leikkauttakaa pois esinahkanne. Tämä on merkkinä liitosta, joka on meidän välillämme, minun ja teidän. 8. päivänä syntymästä ympärileikattakoon jokainen poikalapsi sukupolvesta toiseen. Abraham oli uskonut ja luottanut Jumalaan jo ennen
kun Jumala antoi määräyksen ympärileikkaamisesta. Hänet oli katsottu kelvolliseksi vanhurskaaksi Jumalaa silmissä ennen ympärileikkausta. Ympärileikkaus ei siis mitenkään voinut olla Abrahamille se merkittävä tekijä, jonka takia hän oli Jumalan silmissä vanhurskas. Paavali jatkaa vielä hieman tästä samasta teemasta. 11 ja 12. Hän sai ympärileikkauksen merkin sen vakuudeksi, että hänet oli hyväksytty vanhurskaaksi jo, kun hän ympärileikkaamattomana uskoi. Näin hänestä tuli kaikkien niiden isä, jotka uskovat, ja jotka katsotaan vanhurskaiksi, vaikka he ovat ympärileikkaamattomia. Samoin hän on ympärileikattujen isä, jos nämä myös seuraavat sitä uskontietä, jota isämme Abraham kulki ollessaan vielä ympärileikkaamaton. Ensin usko, Jumalan lupaus. Ja sitten vasta myös Abrahamin elämässä teot. Nyt Paavali on pohjustanut kaikella tällä sitä, mitä hän seuraavaksi kirjoittaa. Luen jakeesta 13 eteenpäin. Ei Jumala sen vuoksi luvannut Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen koko maailmaa perinnöksi, että Abraham noudatti lakia, vaan siksi, että Abraham katsottiin vanhurskaaksi, kun hän uskoi. Jos näet perillisiä ovat ne, jotka vetoavat lain noudattamiseen, silloin usko menettää merkityksensä ja lupaus raukeaa. Laki tuo mukanaan Jumalan vihan. Ellei ole lakia, ei ole rikkomustakaan. Kaikki ovat siis syntiä tehneet. Yksikään ei pysty lain vaatimuksia täyttämään. Ja tämä on aika hienosti sanottu, että jos me vetoamme omiin tekoihimme, että minä tässä pystyn nyt jotenkin lakia suorittamaan, niin ei uskolla ole enää merkitystä. Ja Jumalan lupaus raukeaa tyhjiin. Tuossakin sellainen kreikan kielen verbi kuin kenoo perfektimuodossa, että se on tyhjennetty, se on mitätöity. Ja aika kauheata, jos ajatella, että uskolla ei olisi mitään merkitystä ja Jumalan lupaus olisi rauennut. Sillä ei enää ole mitään merkitystä. Mutta näinhän se ei ole. Kukaan ei pysty täyttämään lakia. Se ei vaan onnistu. Ja silloin, kun ei pysty täyttämään lakia, siitä on aika karu seuraus. Siitä tulee rangaistus. Laki tuo mukanaan Jumalan vihan. Mutta onneksi tämä ei jäänyt tähän. Voi meitä, jos se olisikin lain noudattamisesta kiinni. Jakeessa 16. Lupaus ja usko kuuluvat yhteen sitä varten, että kaikki olisi armoa. Luen uudestaan. Lupaus ja usko kuuluvat yhteen sitä varten, että kaikki olisi armoa. Jumalan lupaus ei ole rauennut. Ja se usko, tuo Abrahamin usko ja luottamus, siitä on kyse. Jumalan idea ja ajatus onkin ollut se, että kukaan ihminen ei omilla teoillaan millään tavalla ansaitse armoa ja pelastusta. Kaikille meille se tulee vain uskon kautta. Se, että me luotamme ristiinnaulittuun ylösnouseeseen Herraan Jeesukseen Kristukseen. Kaikkia meitä koskee tuo sama Abrahamin usko. Minä annan itseni, elämäni, tulevaisuuteni tämän Jumalan käsiin. Ja se koskee niin juutalaisia, ympärileikattuja, kuin meitä ei-juutalaisia, ympärileikkaamattomia. Abraham luotti lupauksen antajaan. Siksi hänet katsottiin vanhurskaaksi. Siksi Jumala hyväksyi hänet. Voisiko Abrahamin usko innoittaa meitä myös tänään? No kyllä minä ainakin uskon. Mietin vaikka, mitä lupauksia
Jumala on antanut Raamatussa? Onko jotakin, minkä erityisellä tavalla, että tämä on minua varten? Oletko nähnyt jonkun Jumalan lupauksen toteutuva omalla kohdallasi? Ehkä joku lupaus odottaa vielä. Et ole saanut nähdä sen toteutumista. Ja siinä olet kyllä silloin samalla viivalla Abrahamin kanssa. Hänellä kesti myös melkoisen pitkään ennen kuin hän sai nähdä tuon lupauksen lapsen Iisakin syntymän. Tai ehkä koet olevasi jotenkin erämaassa. Lieneeköhän ne Jumalan lupaukset kuitenkaan minua varten? Uskaltaisiko uskoa? Uskaltaisiko luottaa, että vielä täältä noustaan? Vielä tuo Jumala, suuri Jumala, nostaa minut täältä pois. Abraham on meille muistutus ja esikuva siitä, että lupauksen antaja on luotettava. Se, minkä Jumala lupaa, sen hän myös pitää. Ja tässä on kivasti kerrottu myöskin, Paavali kertoo, mitä usko toi Abrahamin elämään. Jae 20 eteenpäin. Abraham ei ollut epäuskoinen eikä epäillyt Jumalan lupausta, vaan sai voimaa uskostaan. Hän antoi Jumalalle kunnian varmana siitä, että Jumala pystyy tekemään sen, mitä on luvannut. Sen vuoksi Jumala katsoikin hänet vanhurskaaksi. Hän sai voimaa uskostaan. Sitten hän kiitti Jumalaa. Hän luotti siihen, että Jumala kyllä pystyy tekemään sen, mitä on luvannut. Ja se riitti siihen. Jumala katsoi hänet vanhurskaaksi. Paavali päättää tämän luvun siihen, että kysehän nyt ei ole ainoastaan Abrahamista, vaan kaikista meistä, jotka olemme olleet Abrahamin jälkeen ja jotka vielä tulevat. Näitä sanoja ei kuitenkaan ole kirjoitettu vain hänen tähtensä, vaan myös meidän vuoksemme. Jumala on katsova vanhurskaiksi meidätkin, kun uskomme häneen, joka on herättänyt kuolleista Herramme Jeesuksen. Jumala antoi Kristuksen kuolla meidän rikkomustemme tähden ja herätti hänet kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Raamattu on semmoinen kirja, jossa on paljon Jumalan lupauksia. Siellä on henkilöitä, joiden elämästä me voimme lukea, miten Jumala on täyttänyt lupauksensa heidän elämässä. Vaikkapa Abraham tai David. Lukemalla Raamattua me voimme saada rohkaisua omaan elämäämme. Jos tämä lupauksen antaja oli heille uskollinen, niin varmaan hän on uskollinen myös minulle. Meillekin riittää uskoa ja luottaa siihen, että tämä sama lupauksen antaja on edelleen luotettava. Minäkin saan, niin kuin Abraham, turvata häneen, uskoa ja luottaa häneen. Ja Jumala hyväksyy minut.